Moikka! Moikka! Tällä kertaa meillä olisi luvassa kuminauhajumppaa. Eli tarvitset kuminauha. Käydään taas ekana läpi meidän liikkeet. Meillä on 4 liikettä tähän ensimmäiseen patteriin. Meillä on maastaveto, loitonnus, soutu ja hauvis. Ja nopeasti ensi liikkeet läpi, että mitä me nyt tullaan käytännössä tekemään. Kaikki liikkeet pystyt tekemään niin, että laitat sen kuminauhan sinne molempien jalkojen alle. Maastavedossa on tarkoitus, että sieltä kyykkyasennosta kiristät sen kuminauhan mahdollisimman kireelle, suoristat selän ja sieltä ojennat kropan suoraksi. Eli koko ajan sulla pysyy selkä mahdollisimman suorana. Maastavedon jälkeen jatketaan loitonnuksella. Todennäköisesti joudut vähän löystämään kuminauhasta. Ja ensin toinen jalka, voit vaikka tukea kädet sen lantiolle tai pitää ne siellä vieressä, ihan mikä tuntuu parhaalta. Yhdellä jalalla olisi tarkoitus seistä, loitan taas sen sivulle. Pidä nilkka koukussa, vähän viet niin kuin kantapääjohteisesti liikettä sinne sivulle. Saadaan tuntua pakarassa. Voit jopa pikkasen aavistuksen sinne takaviistoon lähteä suuntaan sitä loitontavaa jalkaa. Sen jälkeen kun sen jalan tehnyt, niin vaihda toisen jalan loitonnuksen jälkeen. Jatketaankin yläkropalla. Voitetaan vähän kiristää kuminauhaa. Tullaan pieneen kulma-asentoon sieltä suorana hartien takana. Sieltä lähdetään soutamaan. Kyynärpäät menee läheltä kylkiä. Haetaan tonne selkälihaksille liike. Tämän jälkeen ojennetaan taas kroppa suoraksi. Ehkä joudut vähän löystää kumpparista. Tuot kyynärpäät kylkiin ja sieltä hauiskäännöllä jatketaan viimeinen liike. Mennään noin 30 sekkaa per liike ja 2 kierrosta. Tosiaan nämä 4 liikettä käydään läpi ensin. Maasta vedolla aloitetaan, sieltä sitten loitonnus perään. Ollaanko valmiina? Eiköhän! No niin. Kello käyntiin, kiristys tapahtuu siellä alhaalla. Ja lähtee nytten! Ja taas oman tahtiin menet, mikä tuntuu hyvältä. Maasta vedossa vähän sama kuin kyykyissäkin, katsotaan se polvet ei käänny sisäkiertoa, vaan ne osoittaa samaan suuntaan kuin varpaat, vaikka vähän sinne ulkokiertoon päin. Selkä suorana ja työnnät kantapäältä asti ylös. Jäädään sinne ylös, vähän löystä. Loitonnuksella jatketaan, valikoi kummalla jalalla aloitat. Rauhallinen tahti, voidaan pitää tasapaino. Ja jotta saat sen siellä pakarassa tuntumaan, niin voi vähän suunnata jalkaa sinne takaviistoon. Pikkasen kantapää edellä ohjaa sitä jalkaa. Pitäisi alkaa jo pakarassa vähän tuntumaan. Hyvä. Sitten taas katsot, että olet siellä keskellä kumpparia. Jatketaan souduilla. Kiristä kuminauhan tarpeeksi kireelle. Ja lähdetään viemään kyynärpäitä. Läheltä kylkiä. Selkä rutistaa. Asento suorana. Katse tai taalis siellä selän jatkeena, eli älä jännitä niskaa turhaan. Pidä katseen siellä alaviistossa. Ja mitä kireempi ote kumpparista, niin sen tehokkaampi liike.
kannattaa ojentaa kättä suoraksi. Hauliksella. Viimeinen liike. Hauliksessa muistat aina vähän jarrutella, kun ojennat kädet suoraksi. Eli älä tiputa käsiä alas. Hyödy tekee pikkasen enemmän töitä. Jarruta ojentaessa. Ja koko ajan pidät hyvää ryhdin. Jos siellä sulla on peili kotona, niin katso, ettei pääse hartiat tupahtaa sinne eteen, vaan ryhti säilyy. Hyvä. Sitten toinen kierros. Taas kiristys siellä ala-asennossa. Kello käyntiin ja lähdetään. Ja jos tuntuu, että on liian kevyttä, niin voi aina kiristää kuminauhaa. Taas selkä suorana. Työnnä koko jalka pohjalta itsesi ylös, niin saat myös jalkaa parassa tuntumaan. Vatsa tiukkana. Tässäkin pidä se hyvä ryhti. Älä päästä hartioita tänne eteen tippumaan, vaan ne hartiat pysyy siellä takana hyvässä ryhdissä. Ja jäädään ylös. Loikannus lähti saman tien. Loikannus voi olla, että joutuu pikkasen ehtiä semmoista hyvää paikkaa sinne jalalle, että saa sen tuntumaan, mutta rauhassa tekee, niin kyllä pitäisi pakaralihassa nämä löytyä. Ja jalka vaihto. Soutamaan. Taas hyvä ryhti, pidät hartiat takana, kyynärpäät läheltä kylkiä. Koitat saada sinne lapaluihin liikkeen. Eli taas jos käännet sivuasentoon, niin ajattelet, että lapaluut siellä selässä menee ikään kuin yhteen, aina kun poukistat kädet. Selkä ei kuitenkaan pyöristy. Eli älä pyöristä yläselkää, niin pidät sen koko ajan tiukkana pakettina hyvässä ryhdyssä. Jätä kädet alas. Vähän voi löystää taas viimeinen liike. Kaunis kääntö. Ja taas jos tuntuu, että on ryhti vähän lössähtänyt, niin pyöräytät hartiat taakse. Liimaa kyynärpäät kylkiin. Jarrutella näinä ojena kädet suoraksi. Viedään. Ja ojena. Hyvä. Siinä oli meidän ensimmäinen patteri. Joo. Sitten. Seuraavaan, eli käydään taas nämä neljä liikettä läpi. Eli ensimmäisenä siellä on suorin jaloin maastaveto. Eli laitetaan taas se kuminauha sinne jalkojen alle, otetaan hyvä asento. Ja mennään taas alas, mutta jalat pitäisi nyt olla niinku suorana, että ei laita niitä koukkuun. Ja sieltä lähdetään työntämään ylös. Panti ojentuu hieman eteen ja suorin jaloin ojennutaan alas. Ja hartiat pysyy kuitenkin taas takana.
siellä takareisissä tuntuu venytystä. Jes, hyvä. Sitten kuminauhan voi jättää sinne jaloille. Elikkä vipun nostot sivulle. Ja lisäksi vielä eteen, elikkä sivulle. Ja eteen. Saataisiin itse säätää sitä kuminauhaa sopivaksi. Pitää kuitenkin vahvan keskivartalotuen siellä, hartiat ei nouse korviin. Tekee hallitusti. Ja muista, että rystyset edellä tekee liikkeen, ettei lähdekään toisinpäin tekemään. Jes. Hyvä. Kolmas liike, pystysoutu. Kuminauha taas voi olla siellä jalkojen alla. Kiristetään sopivaksi. Ja lähdetään siitä tuomaan hartialinjan tasolle. Ja hidasti palautus alas. Ei nosteta taas niitä hartioita korviin. Hyvä. Sitten viimeisenä liikkeenä on ojentajat. Eli jälleen kuminauha pysyy siellä jalkojen alla. Ei tarvi liikutella sitä erikseen. Tuodaan kädet sinne taakse, pään taakse. Ja lähdetään sieltä ojentamaan käsiä ylös. Kyynäpäät koittaa pysyä siinä pään lähellä. Niin et saisi siellä ojentajassa tuntumaan. Yes. Ollaanko sitten valmiita? Kyllä. Mä otan taas aivaa täältä näin. Hyvä. Eli suorin jaloin maastavedosta lähti. Kello käy. Ja sit vaan kiristetään ja lähdetään ojentamaan. Ja hartiat pysyy koko aika takana. Ei lähdetä pyöristämään selkää. Jalat saa olla aika lailla suorana siellä. Koko jalkapohjalla tuu ylös sieltä. Vielä. Hyvä. Hyvä. Sitten kun nostat sivulle ja eteen. Ja taas vahva keskivartalotuki. Katso taas, että hartiat on siellä takana, eikä silleen, että soppa olisi kasassa. Tuntuukin. Kyllä. Hyvälle. Vielä. Ja aika. Sitten viimeisenä ojentaja. Eli kuminauha taakse ja lähdet ojentamaan. Kynäpä pysyy siinä pään vierellä, niin että ojentajat siellä tekee työtä. Vielä.
lähti. Seuraava kierros, eli viimeinen kierros. Suorin jaloin maasta vedosta. Lähti, kiristä sopivaksi. Ojenta lantio kunnolla eteen, kun tuut ylös. Puristan pakaroita yhteen siellä ylhäällä. Myös semmonen olo siellä kotona on, että kaksi kierrosta ei sulle riitä, niin ainakaan voi kolmannen tehdä. Kyllä, ehdottomasti. Siitä vaan. Pätkäsee videon tai kelaa vähän taaksepäin ja tekee uudestaan. Joo. Hyvä. Sitten kun nostat sivulle ja eteen. Lähtee heti. Taas, että koko kroppa on vahvana siellä. Liike on hallittu. Tarvii nostaa näin ylös, että ihan siihen hartialinjalle pääsee liittää. Hyvä. Sitten lähti pystysoudulla heti perään. Hartiat taas siellä takana. Hartialiikkeessä on tosi tärkeä se yläselän on vahva tuki. Kyllä. Totta kai myös vatsan tuki. Vai että. Saa vielä kerta. Vielä tulee. Hyvä. Sitten viimeisenä oli ne ojentajat, eli kuminauha sinne taakse. Ja lähtee heti. Muistaa keskivartalon tuen. Jokas. Muistaa jännittää sitä ojentajaa siellä. Kyllä. Eikä lähde ranteella. Ranteella vääntämään liikettä. Ravistella käsiä ja hartioita. Käydään seuraavat liikkeet läpi. Eli nyt siirrytäänkin sinne matolle ja tässä tulee vähän tämmöistä pyörimistä sitten suuntaan ja toiseen. Niin menee pikkasen enemmän aikaa, ei kannata menettää hermoja. Aloitetaan pakaroilla ensin. Eli kuminauha tulee sinne toisen jalan alle. Molemmat jalat käydään toki läpi. Ollaan konttausasennossa. Kuminauhat tulee sinne käsiin kiinni, eli pidät kumpparista kiinni, haat sopivan vahvuuden taas sinne. Vahva keskivartalo, semmoinen vahva tukeva asento, jotta pysyt siinä. Ja sieltä lähdetään potkaisemaan takaviistoon. Kantapää taas vähän niin kuin kantapääjohtaisesti, kantapää johtaa sitä potkua. Voi pikkasen viedä sinne niin kuin takaviistoon, ettei ihan suoraan potkaise taakse. Hakee semmoista hyvää kulmaa sinne, jotta sen saa tuntumaan mukavasti pakaralihaksessa. Sitten molemmat jalat tehdään, eli sieltä todella smoothisti vaihdat sen kuminauhan sinne toiseen jalkaan. Hirveen helppo homma. On ja lähtee sitten sama homma myös toiselle jalalle. Ja kun molemmat jalat on tehty, niin sen jälkeen käännetäänkin istumaan ja silloin kuminauha tulee molempien jalkojen taakse. Tässä voit nyt kokeilla pitää kuminauhan joko näin tai sitten viet sen sieltä jalkojen edestä ristiin, nappaat kiinni, mikä tuntuu susta paremmalta. Vähän niin kuin nojaa taaksepäin, hyvä ryhti, rinta siellä edessä, hartiat takana. Lähdetään tekemään face pullia, eli kasvoille tuodaan kumppari, sieltä ojennus. Ja tässäkin taas vähän otat semmoisen kireyden silleen, että saa se oikeasti tuntumaan. Eli
nyt tämän liikkeen tavoitteena, kun me vedetään se sinne kasvoille, että tuntuisi täällä meidän hartialihaksessa tai hartialihaksen takaosassa. Kyllä. Tämän jälkeen lantion nosto. Jos sulla löytyy semmonen rinkulanmallinen kuminauha, voit käyttää sitä. Jos ei löydy, ei ollenkaan haittaa. Otetaan sen verran aikaa, että meillä on aikaa myös solmia tää nauha. Kyllä. Solmit sen sinne jalkojen ympärille. Reisien päällä vähän polven yläpuolelle. Ei ole myöskään pakko käyttää kumpparia, mutta jos haluaa vähän tehostetta lisää, niin solmii kuminauhan sinne. Sitten pikkasen avaa polvia ulospäin ja lähdetään sieltä ojentaa lantio ylös. Ylhäällä muistat puristaa pakarat kunnolla yhteen, sieltä hitaasti lasket alas ja saman tien uudestaan ylös. Ja nyt koko ajan katot, että ne polvet osoittaa sinne ulospäin. Eli painat sun reisiä sitä kuminauhaa vasten. Jos nyt tuntuu, että se kuminauha on liian löysällä, niin laita sitten siinä meidän oikeassa kierroksessa kuminauhan kireemmälle. Yes. Viimeinen liike vielä. Eli nyt joudut sen kumpparin vielä sieltä solmusta avaamaan, eli älä kuitenkaan solmi liian tiukalle solmulle. Meidän ehkä kinkkisin liike kyllä vielä tähän mukavasti tämän patterin loppuun punneretaan. Saat olla ilman kuminauhaa tai kuminauhan kanssa. Eli nyt tarkoitus vaan, että tästä kuminauhasta vähän lisätehoa punneruksiin, koska tunnetustihan kaikille punnerukset on semmosia helppoja liikkeitä. Kyllä. Juu, on. Sujuu kuin vettä vaan, niin tarvii vähän lisävastusta sinne. Eli tuot sen kuminauhan yläselän päälle, niin kuin näkyy, se on täällä käsissä kiinni. Ja sitten otat sen niin leveän otteen, kun itsestä tuntuu hyvältä. Mä tykkään tehdä vähän kapeammalla. Teet joko polvet maassa tai polvet ilmassa. Sieltä normaali punnerus. Ja nyt sitä kuminauhaa vasten työnnät ylös. Jos tuo ei tunnu missään, niin sittenhän ei muuta kuin vaan kiristä sitä kuminauhaa. Niin saa vähän säätää itse saa taas sitten mukavan vastuksen sinne. Niin. Ja joko polvet maassa tai polvet ilmassa. Ja nyt tosiaan saa tehdä todellakin myös ilman sitä kuminauhaa. Tää oli vaan tämmönen pikku lisä sinne, eli voit tehdä yhtä lailla ilman kumpparia, polvet maassa, polvet ilmassa. Tai sitten viimeinen vaihtoehto, tuut sinne konttausasentoon, sieltä lähdet viemään rintaa kohti lattiaa ja työnnät ylös. Et teet oman kunnon mukaisesti. Just näin. Kaksi kierrosta mennään näillä neljällä liikkeellä. Nyt meillä on vähän enemmän haastetta, joudutaan pitkäsen vaihtaakin meidän asentoa, mutta ei se mitään. Eiköhän me selvitä. Niin, saadaan vähän ketteryyttä kanssa niin tähän viimeiseen settiin. Pakarapotkuilla lähti, eli tuot sen kuminauhan sinne toisen jalan alle. Konttausasentoon, katsot sopivan kireyden taas sinne kuminauhaan. Onko valmista? Kyllä, mennään niin vaan. Sitten lähti. Eli ensin sieltä se toinen jalka. Ja semmoisen kulman haet siihen potkuun, jotta saat sen pakaran sieltä aktivoitumaan. Vatsa pysyy tiukkana. Ja jos nyt sulla on esimerkiksi ranteissa jotain ongelmia, että tuntuu siellä, niin tuo ne kädet nyrkkiin. Ei ole pakko pitää kämmeniä siellä lattiassa, vaan silloin kun sun kädet nyrkissä, niin rannekin pysyy paremmin sua. Teen vielä muutama potku sinne jalalle ja sitten se smoothie vaihto toiselle jalalle. Se on easy. Todella easy. Valmista. Yes. Ja niin, ja sitten ei muuta kuin toinen jalka. Tämä on myös semmoinen liike, että jos tuntuu, että se kuminauha nyt vaan sua häiritsee siellä, niin heitä se kumppari pois. Ihan tehokas liike ilman kuminauhaakin. Ja nämä on kaikki semmoisia liikkejä, niin kuin ehkä huomaattekin, että ei ole mikään kiire tehdä, vaan mitä rauhallisemmin, niin melkein sen paremmin saat tuntumaan lihaksessa. Sehokkaampi on. Tehdään vielä yksi potku. Ja sieltä. Yeah.
sinne jalkojen takaa laitat menemään. Ja joko tuot ristiin tai et laita ristiin, mikä tuntuu itse. Kasvoille vetä. Facebook lähti. Tässä hyvä ryhti. Pidät rinnan siellä edessä koko ajan. Kiristät kumppariin tarpeen mukaan. Siinäkin voi sellainen pikkupidon sen ylhäällä ottaa. Niin joudut oikeasti vähän jännittää hartioita. Tuntuu jo. Ja varsinkin semmoiselle niin kuin päätetyöntekijälle niin tää on oikein superliike. Kyllä. Vähän saa verta liikkeelle tuolla hartiaa niskaseudulta. Ei varmaan tule liikaa tehty tämmöistä liikettä siellä tietokoneen niin edessä. Tai epäilen. Hyvä liike kyllä. Tehdään vielä yksi kerta. Sitten meillä oli se lantion nosto, niin nyt joudut vähän säätää kumpparin kanssa, jos haluat, tai voit myös kuminauhan laittaa sinne sivulle tämän liikkeen ajaksi. Lähelle polvia, peisien päälle kuminauha. Mulla oli äsken vähän löysemmän. Vähän kireämmältä sinne. Sitten jalat pienelle haaralle. Polvia lähdet avaamaan jo valmiiksi sinne ulospäin ja lähdetään nostaa lantio. Ihan ylös asti nostat sen. Puristat taas pakarat kunnolla ylhäällä yhteen. Pakara ja takareisi liike. Hidasta alas. Just. Ei tiputeta peppua lattiaa, vaan rauhallisesti, hallitusti. Tehdään vielä pari, sen verran kiva liike on. Ja tauko. Viimeinen. Tai se kaikkien suosikki. Ainakin tämän jumpan jälkeen tämä on kaikkien suosikki. Onko se vielä ollut? Se on nyt päätetty. Se on päätetty. Selän taakse kuminauhan. Katsot, ettei jää hiukset sinne väliin ja sitten ei muuta kuin lähdetään vaan tunnettelemaan. Tässäkin rauhallinen liike. Tää saa se kuminauhan vastus sieltä, niin oikeesti tuntuu, saat siitä jotain irti vatsapiukkana. Muistat, että polvet voi aina tuoda lattiaa, jos tuntuu, että ei mene loppuun asti polvet ilmassa. Ja siinä lähdetään toiselle kierrokselle. Pakaralla aloitus. Tämän päivän viimeistä kierrosta vielä. Mennään. Ja lähti. Vatsan pitää tiukkana. Katse on ihan hyvä pitää siellä lattiassa, eli jos katot hirveästi eteenpäin, niin jännitä niskaa koko ajan. Se ei ole tarpeen. Vaan koita pitää niskan mahdollisimman rentona. Vielä viimeinen potku ja sieltä se smoothie jalan vaihto. Yes. Lähdetään. Muista vielä sinä vähän kantapää edellä. Jalkaa. Muutama potku vielä jäljellä. Ja vielä kerta.
Hyvä. Ja tullaan siellä toisinpäin istumaan. Kuminaan sinne molempien jalkojen taakse taas. Voit laittaa ristiin tai olla laittamatta. Eli taas kasvoille teet tarpeeksi kireä ote. Vedät sinne kohti silmiä. Rauhallinen liike. Pidät rinnan edessä. Ja tää nyt ei yksinään vaan ole niille päätettyä tekijöille ihan yhtä lailla vaikka opiskelijoille tai nuorille tai itselle vaan, ketä puhelinta paljon kattelee, niin sopii myös. Saa veren ihanasti kiertämään siellä. Joo. Vähän päinvastaiset liiket, mitä me tehdään päivästä toiseen. Tehdään vielä muutama. Hyvä. Ja sitten jatketaan lantion nostolla. Taas piristä kuminauhan sinne jalkojen ympärille. Onko tarpeeksi kireä? Selin makuulla ja lähdetään sieltä liikkeelle. Paina taas reiseltä kuminauhaa vasten niin, että sulla polvet aukeutuu pikkasen ulkokiertoon. Älä päästä polvia kääntyä sisälle päin. Tää pitää meidän pakarat koko ajan hyvin aktiivisena. Ja muista kunnon puristukset siellä yläasennossa. Lantio on ojentuneena. Pakarat tiukat sieltä. Nimenomaan. Tehdään taas muutama ekstra toisto, niin saadaan vähän enemmän töitä meidän pakaralla. Mennään vaikka 5 vielä. 4. 3. 2. Ja vielä viimeinen. Hyvä. Ja päästään sinne meidän lemppariin. Nimenomaan. New favorite. Joo. Eli kumppari taas sen senän takata tai sitten ilman kuminauhaa. Valikoi itse. Ei muuta kuin punnertamaan. Arki on muutenkin välillä semmoista punnertamista, niin ihan hyvästä on välillä vähän treenata. Kyllä. Pusertamista ja niin punnertamista. Jaksaa sitten paremmin. Punnerella taas. Vielä tehdään 2. Ja viimeinen. Hyvä. Ravistele paikkoja. Sheikkaa vähän yläkroppaa. Kiitoksia tästä tunnista. Kiva kun jaksoit meidän kanssa taas jumpata. Kiitos ja ensi kertaan. Ensi kertaan.